Yksi aikamme suuria haasteita on taistelu köyhyyttä vastaan. Jatkuva niukkuus vie kyvyn toimia, köyhyys passivoi. Jatkuvassa niukkuudessa elävä ihminen alkaa suhtautua vihamielisesti asioihin, joita ei voi saavuttaa. Köyhyys tekee ihmisestä epäsosiaalisen. On vähemmän kivullista, kun ei tarvitse seurata, kun muut käyttää rahaa. Professori Juho Saari Itä-Suomen yliopistossa puhuu tässä kohtaa sosiaalista kivusta, ja se syntyy varsinkin siitä, kun ihminen ajautuu tai suljetaan pois laumasta. Hylkääminen aiheuttaa häpeää, surua, pelkoa, vihaa, masennusta, epätoivoa. Jatkuvat vastoinkäymiset haavoittaa ja rikkoo lopulta identiteetinkin. Tätä ilmiötä me olemme tottuneet kutsumaan toisellakin käsitteellä, eli puhutaan syrjäytymisestä. Kun me puhumme kannustinloukuista, työllistämisestä, työttömyydestä, koulutuksesta, verotuksestakin, niin meidän pitää ymmärtää, mistä me oikeastaan puhumme. Millaisilla toimilla me oikeasti autamme ihmisiä, varsinkin niitä heikommassa asemassa olevia, ja millä tavalla me rakennamme tätä maata yhä parempaa ja vahvempaa hyvinvointiyhteiskuntaa. Puhemies, haluan kysyä hallitukselta, että mitkä ovat ne tosiaaliset toimivat toimenpiteet, joilla ihmisiä autetaan köyhyydestä pois? Kiitos. Edustaja Taito. Kysyin hetki sitten hallitukselta, että millä tosiaalisilla toimivilla keinoilla hallitus auttaa ihmisiä pois köyhyydestä. Vastausta ei tullut. Voin antaa sen itse. Työllistäminen. Ikävä kyllä tässä tällaisessa erittäin haastavassa tilanteessa teillä ei ole vieläkään keinoja, millä työllistetään. Ihmisiä on autettava työllisyyteen, leivän syrjään kiinni, elämään kiinni. Se on ainoa toimiva tosiasiallinen keino auttaa ihmisiä pois köyhyydestä. Kun näin ei tapahdu, meillä on tässä tilanteessa suuri vaara, että köyhyys on kohta kohtalona aika hurjalle määrälle ihmisiä. Edustaja Kilpi, peräänkuuluttaja, kysyi työllisyystoimien piiriin. On selvää, että sen päälle, mitä syksyllä jo keskusteltiin ja mitä hallitus julkisti, uusia työllisyystoimia tulee. Mutta työllisyyden kohdallakin oikeastaan kannustaisin niin kuin vähän samanlaiseen tarkastelutapaan kuin tässä Agenda 2030 pohjalla on. Että kyse on kokonaisuudesta. Että myös suomalaisen tyyppisessä yhteiskunnassa työllisyyden taso vaikuttaa ilman muuta se kokonaisuus, jota osaamisella, hyvällä investointiympäristön kehittämisellä, hyvällä hallinnolla kehitetään, vaikuttamisella tuotannon kustannuksiin, kaikkien niiden semmoisten yksittäisten päätösten osalla, joilla, niin kuin rinnalla, joihin meillä tämä työllisyyskeskustelu yleensä kulminoituu. Eli tämän työllisyydenkin niin kuin vahvan kokonaistuloksen saavuttamisen kannalta pitää niin kuin kiinnittää huomioon, mistä edellytyksistä ylipäätään talouskasvu syntyy, ja sen osana sitten myös työllisyys kasvaa myönteisesti.